Tänään on Sinikosken moi. Joo, ja mä ollaan Linnanmäellä. Niin kuin näkee, mä oon Linnanmäellä. Ja no nyt me mennään kunnon taikasirkukseen, koska me ei oo vielä menossa mihinkään huljulaitteisiin, koska ei jaksa heti. Ja tossa mun veli Niko. Ja nyt mennään johonkin taikasirkukseen. Mä vielä arvioin tästä näistä laitteista. Sitten mennään Kammo, mikä vittu on? No mikä ihan sama. Töskelee kuitenkin. Ja nyt Sitten sen jälkeen alkaa kiertää nyt hurjia. Ja poliisi. Niin saa varmaan 70. Vai mennäänkö Veppulaan tän jälkeen? No ihan sama. Mennään vaikka Veppulaakaan. Nää maailman vahvin mies. Maailman vahvin ihminen. Sini on maailman vahvin ihminen. Näin pellet leinat on sitten hämmästyttävää. Veitsen heittäjä. Joo. Kaksi. Jes, ollaan seuraavia. Hän ei uskalla mennä kingiin. En tietenkään. En mä tietenkään mene kingiin. Saat mennä yksin. Älä muistuta. Mä saan säkkyt siitä elämästäni. Kolmas panu peräkkäin. Neljäs panu peräkkäin. No niin. Mahtuuko vielä lappelemaan? Nyt mentiin. Vähän turha hidas kyllä. Mutta se vähän niinku tarkoitus, että se menee vähän hitaasti. Joo, mulla on naamas vieläkin se haava. Joo, niin huomaa. Se on tosi hieno. Taikasirkus. Nyt mennään, otetaan tää koke tosta ja tehdään säädellään. Joo. Ja ai niin, mulla ei näy nyt kunnolla tässä, mut ei voi minkään. Kohta alkaa taas näkyä. Nyt näkyy noin lamput. Mä oon pahoillani. Taikasirkus, kyllä. Mä oon taikasirkuksessa. Paljon mulla lampuu. Täälläkin ollaan. Tästä ollaan. Taas mennään. Siitä tulee ekat hakit. Joku on karannut. Apua, nyt on hirviö. Älä koske. Idiootti. Ei vitsi, se on se nukke. Tuolla on pellejä. Minullekin näy, tuolla on leijona. Räy vaan. Aika huono kaveri. On niin hieno. Nyt taas pimenee. Joo, tää on vähän sellainen. Tää on vähän ehkä huono laite, kun tää pimenee helposti.
Kato, siinä on meidän tervetuloa. Tervetuloa. Kato pelleä. Mä vihaan. Kappa Suomi vihaa vaan pelleä yli kaiken. Ei mitään. Ei mitään. Mä osaan tehdä nuo kaikki temput. No. Ihan heti. Ihan heti. Meikka on niin mahtava, että osaa tehdä. Ai Samperi, me vetäisi skinni auki. Hienosti meni sinne. Siellä menee, siellä menee. Ei näy kunnolla. Se norsutto. Ei se norssu vielä tuu. Soita, soittaa, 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 soittaa. Soittaa, soittaa, antaa palaa. Aika huonoja soittajia. Ei mitään. Takas, toi yhden pelin silmät ympäri. Mistä? Tossa. Tää. Hullukunne kloune. Anna vitonen. Ei sitten. Killer clown. Osaa miekin. Kato, meikin osaa. Niko. Meikin osaa. No niin. On tää. Ei vieläkään. Idiotti. Se ei oo terve kaveri. Ohaha. Heittää, heittää. Katsokaa. Noniin, mies saa ton ylös. Kato, toi ilme. Katsokaa toi ilme. Veitse heittäjä. Katsokaa ilme. Tosi tervettä menoa. Ei oo sanottu. Tykin kuulla. Kuka lentää? Ai toi. Ei sitten. Eikö jaksa? Eikö jaksa? Laistaa. Kohta kuhattu. Se on vähän. Hyvä juttu. Kato mun sukkiin, kato mun kenkiin. Kyllä. Se on likaa. Oi jumppa. Oo. Oli nyt tuo kakaneittäjä. Trololo. Pikku mies. Joo, pikku mies. Tipu nyt pää tohon. Joo. Kelmakappua. Kato. Kiva varmaan pyyhkiä kukkaa sieltä lattioita, mutta ei se mitään, ei se mitään. Kato, hiiret on tasapainoinen nuora. Joo, vähän huonoa tasapainoilua. Tätä repätee totta. Eihän. Älä kyllistele meille. Saakeli norsu. Tässä. Saakeli narkkunorsu. Tervetuloa uudestaan. Koululla päästään. Käännyttä. Tuppas direktööri. Direktööri. Paljonko tää maksaa? Saanko me tulla töihin? Ei sitten. Ei sitten. Kuulee. Tervetuloa uudestaan. No ei sitten, en halunnutkaan uudestaan. Saanko me avata tätä itse? Ei sitten. Miksei me saa itse avata tätä? Kiitos. Väärä paikka. Mä sanoin, että oliko silkus oli ehkä vitonen. Okei, ehkä nelonen. Mitä siis sanot? Etkä te nopeaa. Mennään vekkuihin. Mä en jaksa mennä tuonne kammokuja. Mä oon mennyt se jo kaikille kertaa. Se on ihan turhaa. Me voisin sanoa, että kammokuja oli joku kolmonen. Ei se enää niin suosittu. Hyi, mien haluat tonne laitteeseen. Joo, saat mennä yksin, jos mennä sinne. Joo, me osaan suunnistaa oikeesti ihan hitosti. Mä en tiedä, mihin
Ei viitti kaikki mitkä jo kaikki laitteet. Oi saakeli. Jaa, nyt me ollaan menossa Vekkulaan. Missä? Kiaputin Puuvuoristorataa. Hyi ukkoa meidän halukkaa. Ukko on hirveä. Mut Puuvuoristoradassa me ei voi hirveästi kuvata, koska se on vähän riskialtisti. Se on riski. Eikä mennä nyt Vekkulaan siellä. Meillä nyt kaikki rauhallisemmat laitteet, niin me voi kuvata ne. Ja vois meillä teekuppaisetkin jossain vaiheessa. Mulla on Vekkula. Niko, mennään kummitusjunaan sen jälkeen. Miksi? Koska kummitusjuna. Haloo, kummitusjuna. Mitä ääni? Ei se haittaa, mullakin on kovat äänet ihan hirveät. Kauhea olo. Mulla tulee hirveä kauhea olo, jos me ei kuule kaikki kovat äänet. Mutta ei se mitään. It hainuu, sit on toi. Hyi siihen me emme. Me kerran oksensin siitä. Minä oksenan ihan helvetin hyvin. Jaa, ei mennäkään. Mennään siitä, että pääsee kaikki samaan kustiin. Ei mennäänkö autorataan? Ei me enää päästä sinne, idioottiin. Me ollaan yli 100 senttimetriä. No se... Oltais menty kummitusjunaan, se olisi ollut vapaa. Hei, katso! Nyt kohta. Ei oo rahaa. Mennään. Huirekin. No mä voin videoida. Oot tulossa. Niin. Eli aika paska juttu. Mennään pikajunaan. Mennään pikajunaan. Ei siinäkään voi videoida. Voi. Jos se menee niin kovaa. Niin, mut mä oon videoinut ennenkin siinä. Joo. Mennään sinne. Tai mennäänkö vesilaitteisiin? Menee koneelle. Mihin? Menee siihen. Mihin sinä haluut nyt? Siihen. Pikajunaan. Niin. Menee. No mennään pikajunaan aika. Pikajuna. Odotan nyt vähän. Voi olla, että joudun ehkä vähäksi aikaa paussata tätä kuustutaan. Tässä on jonoa. Ja... Mä ehkä nyt lopetan tähän videon nyt vähäksi aikaa. Pitää vähän hauskaa nyt. No, tehdään.